No niin, Matti. Terve. Moro. Sä oot tullut Alavuden lentokentälle ja tekemään mitä? Tandemin hyppy pitäisi suorittaa. Vissiin Joo. jostain 4 kilometristä. Kyllä, Lonkasta. pitää paikkaansa. Mikä saa sut lähtee tämmöisen? No sain synttärilahjaksi täytin 50 Mahtavaa. toukokuussa, niin sain Sukulaiset osti mulle, niin pakkohan se on nyt käyttää. Mutta onneksi olkoon. Joo, kiitos. Jännittääkö yhtään? No ei vielä. Sitten varmaan lentokoneen pääsyn sitten. Joo. Hyvä. On niin hyvä tuo avustaja tuossa, niin Niin on. tandemikaveri. Kyllä. Rauhallinen. Ei mitään, me otellaan hetki, että lentokone tulee hakemaan Joo. meidät, niin Selvä. lähdetään sitten kattelemaan. Ai, mahtavaa. Oli siisti. Jessus Hieno viekö. hyppy. Uusiksi. Kyllä se voidaan tehdä. Joo, et saman tien. Pikapankin kautta. Mahtavaa. Oli kyllä siistiä. Jeesus viekö. Ja oli hieno lahja. Joo, oli. Hyvä. Oli kyllä.